Thank you.
Ajassa 5.36 Jyki Sininen 30 Rone Aamu 2 minuuttia 20 minuuttia. Jyki täysin lopuksi.
Kouvola johtoon tässä 9-52. Maalintekijä numero 14, Sanni Ahola. Maalin syötti numero 27, Veikko Berg. Ja ajassa 10.26 Jyki Sininen, numero 42, Rasmo Samalainen, minuutti, syykahvitus. Ja ajassa 10.55 Jyki kaventaa 1-2 alivoimalla maalintekijä numero 82 Aleksi Hanna, ei syöttäjiä. Ja Jyki täysin lukuna.
1953 Jyri Sininen jäähy. Poikittaisesta maailmasta numero 32 Niklas Haitinen. Ja ajassa 16.20 Kiskos Keltainen 3-1 johtoon ylivoimalla maalintekijä numero 14 Sanni Ahola. Ja samassa ajassa Jyki Sininen, Rasmus Hämäläinen, minuutin jäähy, syy kampitus. Ja lisätään syöttäjäksi vielä Kiskoksen maaliin numero 23 Kasperi Moronen. Jyki Thank you.
ja ajassa 24.13 Vistos 1-4 johtoon maalintekijä numero 22 Tarja Noronen. Ajassa 24.54 Discos 5-1 johtoon maalintekijä numero 23 Kasperi Moronen. Ja ajassa 26.05 Visto siirtyy 6-1 johtoon maalintekijä numero 23 Kasperi Noronen ja syöttäjä numero 22 Noronen Karla. No, menee oikea toinen, niin merkata. Samat kaverit kuitenkin. Ja ajassa 26.15 Disco 7 johtoon maalintekijä numero 22 Tarja Moronen.
Ja ensin 27.05 Jyki minuutin rangaistus. Rangaistuksen otti numero 32 Niklas Laitinen, syy huitunen. Disko siirtyy 81 johtoon ylivoimaan 27.32 maalintekijänä 16 Samu Varila.
Ja Jyki komentaa peliin 2-8, siirrytyy rangaistuksen aikana maalin tekijä numero 13, Tuukka Linna, maalisyöttö numero 6, Jako. Päässä 31-24. Diskos Jäähy numero 30. Korjaa Jyki Jäähy numero 30. Roni Aamalla syy. Varmaan kaklaa. Ajassa 31-55, Diskos 9. maali, maalintekijä numero 23, Kasperi Noronen, syöttö numero 14, Sanni Ahola, maali oli ylivoimamaali.
Ja ajassa 33.37, diskos 10-2 johtoon, maalintekijä numero 22, Karel Moronen. Ei syöttäjiä.
rajassa 41.08, jäähy Jyri Sininen numero 13, Tuukka Linna syy 2. Disko siirtyy 11.2 johtoon ajassa 41.31 maalitekijä numero 23 Kasperi Noronen maali syötti numero 12 Lassi Airipäinen maali on ylivoimamaali. Jäässä 42.23 diskoskertainen siirtyy 22 johtomaan tekijä numero 16 Samu Varila, ei syöttäjä. Ja ottelu 2 viimeistä minuuttia.